Mutta ylipäätään musta olisi tosi kiva ymmärtää, että mitä sillä tarkoittaa, jos haetaan naista johonkin rooliin, että mitä sillä tarkoitetaan, vai haetaanko sopraanoa. Se on niin eri asia. Mä oon Kauri Sorvari, helsinkiläinen esiintyjä. Työskentelen niin kuin esitystaiteen eri puolilla, aloilla. No mä oon valmistunut teatterikorkeakoulusta nykytanssin puolelta, niin sit mä oon ajautunut tekemään tosi paljon tanssia, nykytanssia, mutta sitten ehkä nyt tein enemmän myös musiikkiteatteria, nykyteatteria, tanssielokuvia ja sitten mulla on myös pitkä työkokemus hoitotyöstä, joka on taas ehkä ohjannut mua enemmän yhteisötaiteen puolelle myös. Ehkä just sen kaiken kolmen niin kun esiintyjän työllisen työkalun yhdistäminen on ihan ainutlaatuista. Et vihdoin saa tanssia ja laulaa ja näytellä ja olla jotenkin osana semmoista. Mä en ole ikinä ollut mukana näin isossa tuotannossa, että siis tämä koneisto on ihan järjetön, että meillä on tuotannossa yli 80-90 ihmistä ja se on tosi kiinnostavaa ja haastavaa. Toi on niin iso kysymys, mutta huomaan ehkä, tää on nyt, pakko varmaan yleistää, mutta mitä enemmän on alkanut tekemään teatteria ja musiikkiteatteria, mikä on kuitenkin aika semmoinen tiukka ja ehkä siinä on aika vanhanaikaisia rakenteita vielä olemassa, niin sitä enemmän mä joudun tämän kysymyksen kanssa tekemään töitä ja se tulee aika päin kasvoja aika usein. Esimerkiksi tässä instituutiossa on rakennettu tai on siipi kokonaan naisille ja toinen siipi miehille. Tavallaan, että ne on niin rakenteellisia, siis että pitää rakentaa uusia tiloja ensinnäkin, että on jotenkin pukuhuoneita tai jotenkin miten ryhmitellään ihmisiä. Se on ollut tosi ihanaa, että miten vaikka puvustusosasto täällä on ottanut mut jotenkin hellästi tälleen ja jotenkin tosi tahdikkaita ihmisiä täällä, että on saanut niinku privaatisti jotenkin käydä sitä keskustelua, että mikä tuntuu hyvältä ja mikä ei. Ja sitten myös se, että mitä he olettaa, että mulle on niinku vaikeeta, ei välttämättä ole ollenkaan vaikeeta pistää päälle. Tai sitten ne, mitkä on vaikeeta, niin niitä ei aina ehkä ymmärretä, että mikä tuottaa niinku vähän vaikeuksia. Ja sitten tavallaan se on ollut aika iso juttu. Mä oon kuitenkin vuoden noissa kuteissa tuolla näyttämöllä, että mulla on niinku pakko kokea oloni niinku suhteellisen hyväksi niissä ja jotenkin se ei ole itsestäänselvyys ja se on kiva, että siihen on annettu aikaa. Me työskennellään englanniksi, niin heti olisi pitänyt pronomiinikierros käydä, koska sitten jos sitä ei käydä, niin sitten se on niinku jokaiselle mä oon käynyt sen keskustelun sitten erikseen tai en ole käynyt ja jotenkin se on ollut ehkä vähän vaivalloista. Mutta sitten taas toisaalta on ollut hirveästi audition tilanteissa, missä pitää laittaa koko päiväksi pronominit ja sekin, että onko pakko ja sitten niitä ei välttämättä kunnioitettu tai tavallaan jotenkin, että sä auttaat itsesi ihan turhaan ja jotenkin, että ei kaikki myöskään pidä niistä asioista, ne on, ne on tosi yksilöllisiä. Aukkarikulttuuri voisi kyllä muuttua siihen suuntaan, että tavallaan otetaan aukkareihin ihmisiä ja sitten tavallaan kun on niin vahva kästaippaus, että halutaan jonkun näköistä jonkun kokosta tai jonkun äänialasta ihmistä, niin tavallaan kategorisointitapoja voisi muuttaa mun mielestä helpommin. Niin kuin käytännön esimerkki, että tulee avoimia hakuja jatkuvasti, että haetaan miehiä tai naisia. Ja mä en ihan ymmärrä, mitä sillä tarkoitetaan itse, jos keväällä mä oon aloittanut Prisillassa sopraanona ja sitten tavallaan se määrittää mut johonkin niin kuin naisten stemmasysteemiin, missä mun pitää olla. Ja sitten tämä stemmasysteemi taas ehkä määrittää mut näyttämöllä, että mun pitää olla naisten kanssa. Mutta tavallaan, että ääniala jakaa joissain piireissä sen ihan selkeästi niin kuin kahtia. Tavallaan jos haussa jo pitää valita, että mihinköhän mä menen, niin yleensä mä laitan heille viestin joskus, että missä ryhmässä oletatte, tai missä ryhmässä haluatte nähdä mut tai munlaisen tyypin. Että mun ääniala menee täällä ja sitten mä näytän tältä tai mä osaan näitä juttuja.
antaa vähän sitä palloa heillekin ja myös ehkä niin kuin muistuttaa siitä, että tämä ei ole näin yksinkertaista aina niin kuin valita. Mutta nyt on näkynyt erilaisia hakuja, missä ei painoteta näin paljon, mutta ei tanssin puolella välttämättä se on aina niin binääristä, varsinkin nykytanssin ja uuden tanssin puolella, niin ne on niin kuin häivytetympiä, mutta ne on kyllä siellä läsnä. Siis siihen nähden, kun tämä on niin kuitenkin kuin aika pieni maa, niin täällä on tilaa ja sitten täällä on niin järjetöntä kilpailukulttuuria kuin vaikka Berliinissä tai Lontoossa, että täällä ei tarvitse niin kuin mennä sellaisella kyynärpäätaktiikalla niin kuin eteenpäin. Ja sitten täällä on helpompi luoda keskustelua ja platformeja. Et jos sulla on niin kuin kiinnostusta ja aktiviteettia tai jotenkin aktiivisuutta, niin sitten sä varmasti löydät. Ne yhteisöt on kyllä varmaan pienempiä, mutta tavallaan täällä on helpompi päästä mukaan. Ja täällä on kuitenkin, mä sanoisin, että aika turvallista tehdä ja käydä sitä keskustelua. Ja feministiset kysymykset on niin kuin paljon pidemmällä kuin jossain muualla. Että kyllä mä siitä on tosi iloinen, että saa tehdä täällä töitä. Ja siis näinkin isossa paikassa kuin vaikka täällä, niin asiat on mahdollisia, mutta sitten mä oon taas omaksunut sellaisen suomalaisen tapakulttuurin, että en minä herätä huomiota ja sitten, että mä vaadin aika vähän asioita ja sitten on kuitenkin, että se mua harmittaa, että ihan varmasti muutosta tapahtuisi, jos olisi tosi vahvasti niitä vaatimassa. Ja mä en ole ehkä semmoinen niin kuin persona, että mä tekisin jotenkin kauhean niin kuin kärpäsestä härkästä. Ja se on myös mun ongelma, että asiat varmasti muuttuisi, jos olisi tavallaan enemmän huutoa tai jotenkin puskua siihen suuntaan. Kaikissa näissä tanssin ja teatterin puolella siis tosi vahva kulttuuri siitä, että esiintyjät on aina jotenkin korvattavissa ja esiintyjät on aina valmiita kaikkeen ja keskustelulle on hirveän vähän aikaa ja se on tosi valitettavaa. Mutta se on kyllä niin kuin muuttumassa ja suostumuksen kysymyksiä opetetaan Teakissa ihan jotenkin nyt vihdoin. Ja myös siitä, että miten ne kanssa liittyy siihen, että ei oleteta, että kuka voi olla ilman paitaa ja kuka ei. Ja jotenkin ihan aika perusjuttuja, niin nyt niihin aletaan mun mielestä pureutumaan sielläkin. Kaikki positiiviset puolet tässä alassa liittyy uusien ihmisten tapaamiseen ja sellaiseen ikuiseen uteliaisuuteen. Että kyllä mä oon aika leikkisä ihminen kuitenkin kaiken sen, mitä tämä ala, niin kuin kaiken sen negatiivisuuden ja vaikeuden niin kuin läpi tulee semmoinen niin kuin into, niin onhan tämä, tai siihen mä oon niin kuin jäänyt aika riippuvaiseksi, että mä pidän hirveästi uusista asioista ja niin kuin leikkimisestä ja pelaamisesta. Se on vähän silleen, että olet mitä teet. Tai olen huomannut, että miten jokainen prokkis vaikuttaa muuhun ihmisenä. Et jotenkin, jos sä 2-3 tuntia illassa hypit tuolla näyttämöllä, vaikka se olisi niin kuin kuinka näyttelemistä ja jotenkin joudut puskea sen positiivisuuden niin kuin näyttelijän työn kautta, niin jossain vaiheessa se alkaa ruokkia sun koko systeemiä ja hermostoa ja kaikkea, koska se on kuitenkin minä ja mun ruumis, joka siinä hyppii niin kauan joka päivä. Niin sit mä oon huomannut, että se vaikuttaa ihan kokonaisuutena niin kuin minuun. Ja se on jotenkin ihmeellistä ja taianomaista, että jotenkin et voi manipuloida sitä jotenkin kokemusta. Et musta tulee, siis mä oon paljon positiivisempi ja iloisempi, kun mä oon tehnyt tätä. Että se on ihan semmoista itsemanipulointia tavallaan. Ja sitten jos on ollut vaikka puoli vuotta jossain projektissa, jossa vaan istutaan ja pohditaan ja analysoidaan, niin se on muuttanut mua ihmisenä taas silloin ihan eri suuntaan. Ja nyt on niin kuin joku tämmöinen raivi tuolla, niin mä oon siitä tosi kiinnostunut, että kun sä esiintyjänä pistät itsesi niin eri ympyröihin, niin mitä se alkaa tuottaa. Niin tällä hetkellä mä nyt teen vuoden tätä vielä, tätä täällä Prisillaa toukokuuhun asti, niin se varmasti niin kuin näkyy. Tai että siitä on myös tullut palautetta, että jotenkin aika kovat energiat, niin sit se on varmaan totta. Prosentit näyttää aika huonolta, kun katsoo, että niin kuin representaation prosentteja taas katsoo joka vuosi, niin se on ihan naurettavaa Suomessa. Niin jos nämä asiat niin kuin tästä edistyisi, niin se olisi tosi mieluisaa. Kiinnostaa hirveästi, että tulisi uusia tarinoita.
kun tavallaan kaupallisessa musikaalimaailmassa ei ole mitään pahaa. Tai mä oon niin kuin tajunnut, että se kaupallisuus itsessään tai tämmöiset isot massaproduktiot ei välttämättä ole, niin kuin, ne on ollut mulle luontaan työtäviä, kun mä en ole löytänyt mun paikkaa siellä. Ja sitten yhtäkkiä, kun on auennut vaikka tämmöinen mahdollisuus, että voi mennä tuolla noitten seassa jotenkin ensemblessa, niin jos vaan kirjoitettaisiin uusia musikaaleja tai että uusia käsikirjoittajia tai jotenkin niitä klassikoita muutettaisiin niin ronskilla kädellä, että tavallaan niihin tulisi tilaa, niin sitten yhtäkkiä on niin kuin nähnytkin itsensä vaikka isommilla näyttämöillä, kun on ajatellut, että onko tämä niin kuin marginaalitaide sitten se juttu, mitä mä aina teen. Niin tavallaan, että olisi kiva nähdä tulevaisuudessa paikkansa niin kuin myös täällä, että ei olisi Prisilla olisi vaan joku poikkeus. Et meillä on aika paljon normaalia poiketen niin kuin enemmän POC ja trans niin kuin näyttelijöitä tässä prokkiksessa, mutta mä toivon, että se olisi niin kuin normi eikä poikkeus, mutta se nyt jää nähtäväksi. Mä en tällä hetkellä näkisi itteeni muuna kuin freelancerina, että musta on ihanaa, että pystyy tekemään saman päivän aikana jotain äänikirjaa ja sitten mennä teatterinäyttämölle ja sitten koolle kutsuu jotain tanssiryhmää tai kirjoittaa leffaa tai jotenkin, että on niin paljon mahdollisuuksia tehdä ihmisten kanssa yhdessä, että se menee niin kuin jonkun itseilmaisun yli, että se on joku semmoinen, en mä tiedä, kontaktissa oleminen on ihan ainutlaatuista. Ja sitten mä oon yrittänyt kuvitella, varsinkin korona-aikana, jotenkin itteeni muissa ammateissa, koska se on tosi hankalaa. Varmaan se päivä vielä joskus tulee, mutta kyllä tässä on niin jotenkin elossa, kun tekee näitä juttuja.